2 pistettä tuli. Sai 2 punti kerran Martin. Seitsemän jäljellä. Ja nyt mukana vaan. Hyvä. Ja sit ohi. Kolmi esiin. Kontrolli. Päälle. Päälle. Liiku. Ei tullut piste. Sai etuun. Kadri 2-0. Kaksi etuun. Kuusi jäljellä. Rauhassa vaan, aika on. Saa 15 sekkaa jäljellä. Aikaa on vielä paljon. Niin nyt pikkuhiljaa niitä sviippejä kehiin sitten. Mä anna päätä haltuun. Neljä 40 jäljellä. Neljä puoli minuutit, Martin. Johit praegu 2 punktiga. Ja mukana. Toi kolmanta etu. Nyt hyvä posit. Ilari, pisteet kaverille 2 ja etui 3. Nyt pitää alkaa tekemään. Aikaa 4:15. Mukana. Noi. Ja päälle maali. Päälle. Sieltä. Ja vie tonttiin. Rauhassa. Ihan rauhassa, ei mitään hötkyilyä nyt. Neljä jäljellä. Jalka on kiinni, jos kaveri istuu, pisteet tulee meille. Ei pysy päällä. Hyvä. Alas vaan. Päälle. Ilari, aikaa 3.5. Kolme puoli minuuttia Martin jäljellä. Ilari, kaverille 2-0, edut 3. 3.20 jäljellä. Sieltä selkää. Joo. Hyvä. Nyt kunnolla. Tiukasti kiinni. Kunnolla kiinni nyt. 30 jäljellä. Ilari, se alas vieti ja sen jälkeen hakee. Reilu kolmonen, 2 vaan perässä. Ja nyt ohi. Ohi. Päätä ylös. Ja nyt. Katse ylös.
Ilari pitää toimia. 2.50 jäljellä. Kerran Martin. 2-0 tappio. Nyt niitä... Ohi sieltä. Täysi hoidettavissa. Haluat voittaa. Ja pysähdy hakemaan. Ilari 2.5 jäljellä. Nyt pitää tähän liikkua enemmän sieltä. Kaveri ahtaalle. Et anna sitä sviimiä. Pysy päällä. Tappele. Miehet, ruskea ja musta viisi. 4-0. Alle 70 puoli kiloa. Men, bromance, under 79.5 kilos, medal ceremony. Bronze, Jens Svensson, Hiltubeji, Stockholm. Silver, Tuomas Ylinaapa, Oulun kappale, klubi. Ja kultaa, Tero Puulampi, Tampereen Joutsakoulu.